Hei kaikki siellä kotikatsomoissa! Tervetuloa seuraamaan tätä musanmakuista minimakasiiniohjelmaa Arin kesävieras. Tänään meillä on vieraana Pelimanni lauluntekijä Susanna Laamanen. Tervetuloa! Kiitos, kiitos. Ollaan täällä Kaivarin tanssilavalla. Joo, moi Susanna. Kiva, että pääsit ohjelmaan. Kiitos, kiitos. Oli mukava tulla. Tuolla meidän katsojat kuumeisesti haluavat tietää, kuka on Susanna ja koska on tää sun musiikillinen ura alkanut tai koska sä oot kiinnostunut siitä. Muistatko tämmöistä hetkeä? No siis musiikki on varmaankin pienestä pitää ollut mukana, mutta emme ole käynyt pienenä mitään musiikkiluokkia tai tällaisia, mutta siinä kun menin lukioon, niin silloin sitten rupesi kitarasoista kiinnostamaan ja sitten menin bändikouluun ja hankin sen ensimmäisen kitaran ja sitten siitä pikkuhiljaa käyn tekemään. Miten Susanna sä kuvailet itse sun omaa musiikkia? Se on aina se hankala kysymys, koska se on itselle vaan se on mun omaa musiikkia, että muut minusta enemmänkin sitten määrittelee, että minkä tyylistä se on. Että se on ollut ehkä itsellekin yllätys, että jahas minulta tulee tällaista musiikkia ja sitä on pitänyt kunnioittaa. Miten sä inspiroidut laulun tekemisestä? Tai millä tavalla sä teet sun biisit? No minulla se on varmaankin hyvin semmoista fiilispohjasta, että jos mulle sanoo, että nyt on 2 tuntia ja teen biisiä, sanat ja näin ja tässä on rytmiä, alat tehdä ja niin se ei ehkä onnistu minulle. Että minun pitää vähän saada fiilistellä ja kokeilla, että syntyykö tänään ja sitten tehdä pikkupätkissä. Ja että jos tuntuu, että ei nyt tuu niin hyvin, niin sitten jättää hautumaan ja palataan uudestaan. Nyt ollaan tosiaan tässä Kaivarin tanssilavalla. Sähän sanoit, että sä tanssiakin harrastat. Joo, kyllä mä nyt ihan tykkään perinteisistä lavatansseista. Niin, sit sä oot semmonen matkailuekspertti myöskin. Niin tuli semmonen juttu mieleen, että nyt kun on kesä, niin miten sä markkinoisit Suomea ulkomaille päin? Niin, siis perinteisesti Suomi-paita ja Suomen matkailubrändi on hyvin talvipainotteinen ja lappipainotteinen, niin kesä tietysti kaipaisi enemmän markkinointia. Ja kyllä me tietenkin, kun me itse tykkään niin noista kaikista festareista ja musiikkitapahtumista, niin suosittelisin Onko se niitä. Tosiaan noin, että se on talvipainotteinen? Kyllä se on aika vieras semmoinen pikkunen kunta, Ruokolahti, ja siellä niin asun semmoisessa Saimaan saaressa kuin Salosaari. Siellä 18 vuotta. Onko siellä ollut tämmönen Ruokolahden karhu? Siellä oli se leijona. Ai kun siellä oli leijona, kyllä, vanha tuttu, kyllä. Joo, okei. Miten nyt sä vaikutat pääkaupunkiseudulla, niin onko se ollut iso elämänmuutos tulla pääkaupunkiseudulle? Joo, mä oon asunut 10 vuotta täällä nyt ja ei, siis mä jotenkin oon viihtynyt täällä. Keskustassa mä oon asunut koko ajan, niin viihtynyt kyllä tosi hyvin. Ei ongelmia. Ja varmasti on musiikin kannaltakin, niin näkee paljon bändejä ja voi käydä itsekin keikoilla. Joo, kyllä tuo Tavastia ja Korjaamo on sellaisia hyviä paikkoja, jos katsoo keikkoja. Muistatko vielä ensimmäisen oman sävellyksen? No, en kyllä siis muista niin tarkkaan. On ollut varmaan jotakin hyvin semmoisia hapuilevia melodioita ja soinnutuksia, että ei syntynyt ensimmäisellä kerralla mitään suurta mestariteosta. No niin, Arin kesävierasohjelmassa on tämmöisiä kesäisiä kysymyksiä. Mikä se on sun tämmönen lempikesä? Onko jäänyt joku erityisesti mieleen? Kesämuisto? Tai miten haluaisit viettää kesän? Kesä on aina mukavaa, koska minä tykkään lämmöstä. Sitä aina odotellaan kovasti kesässä. Mutta varmaankin ne, mistä mun kesät aina koostuu ja mistä minä tykkään, niin on se, että pääsee johonkin festareille ja kun on aurinkoista ja sitten joku hyvä bändi soittaa, niin se on mukavaa. Ja sitten tietysti pitää päästä vähän tonne Saimaalle veneellä soutelemaan. No niin okei, kuulostaa hienoa. Miten sulla on niinku tulevaisuuden suunnitelmia, että miten sä haluaisit nähdä itse musiikin tekijänä, esiintyjänä? Onko haaveita? Mun suuri haave olisi tietenkin, että saisi joskus bändin ympärille. Että mä tykkään hirveästi siitä bändisoittamisesta ja siitä, että yhdessä tuotetaan sitä musiikkia. Niin toivotaan, että se olisi jossain vaiheessa mahdollista.
Minkälaiset tyypit sun bändiin pääsis? Nyt kuunnelkaa siellä. Kaikki hyvät tyypit. Hyvän näköiset tyypit? No joo, se on tietysti plussaa aina. Onko sulla siitä soitinuksesta, että minkälainen se bändi on, että mitä siinä pitäisi olla? No tietysti rummut ja basso ja kontrabasso olisi tietysti tosi kiva. Sitten ehkä piano, Hammondit olisi mahtavat, mutta jotkut koskettimet, niin just tuntuu, että siinä pääsis jo. Sille aika perusbändi. Joo. Tietysti voi olla jotain ekstraakin, mutta... Mites nyt, jos joku haluaa nyt sua lähestyä, niin millä tavalla sun saa yhteyttä? Facebookiin, niin sieltä sitten vastailen kyllä. No niin, hyvä, ottakaa yhteyttä Susanna. Ottakaa yhteyttä. Sitten mä oon tentannut aina tällaista, että lempikesäbiisiä. Et saa sanoa omaa biisiä, mutta mikä on sulle... Oi vitsi, tietenkin olisin heti sanoa. Mikä on sun lempikesäbiisi? No viime kesänä ainakin oli Jukka-pojan Silkki, ja sitten kyllä se nyt tänäkin tuossa alkukesässä, kun oli Maailmankylässä festareilla kuuntelemassa sitä ja aurinkopaiste ja Jukka-poika laulaa, että saat Silkkiä, niin olin, että hyvä, onnellinen mä luulen, että sit on ainoa, että joka tykkää Silkkiä, Jukka-poika. Hienoa. Okei, no sitten tässä on tää ruokaosio, niin kerropas nyt tän Susannan kesäinen ruokaresepti. No se on varmaankin, että me menen johonkin mökille ja sitten me voin onkia jonkun kalan, mutta joku voi sitten mulle sen savustaa ja sitten uusia perunoita siihen, niin jäätelöä jälkkäriksi. Niin wow. Hyvä. Kuuluuko siihen tilli? No voi sitä laittaa. Voi laittaa? Kyllä. Hyvä. No niin, kohta pääsee ihmiset nauttimaan musiikista. Sulla oli joku juttu, mikä liittyy tuohon sun kitaraan. Niin, tänään jäi sähkökitara kotiin, niin tää on sitten mukana täällä tää mun ensimmäinen kitara. Taisin olla 17, kun tää on ostettu ja olin kesätöissä Mansikkomaalla koko kesän ja sitten sain rahat koko ja kitara tuli mulle ja tää on ollut mun aarre sitten siitä lähtien. No varmasti, kyllä. Mitäs me kuullaan tänään? Tänään kuullaan semmonen kesäinen kappale kuin Haikein askelin. Haikein askelin. Mä harrastan huuliharpun soittoa. Sopiskohan siihen huuliharppu? Musta tuntuu, että sopis aika hyvin siihen. Hienoa. Eli hyvät naiset ja herrat, Haikein askelin. Oli ohjelma paketissa. Kyllä. Oli tosi kivaa sun kanssa ja mielenkiintoisia juttuja, upeata musiikkia ja tosiaan Facebookin kautta Susannan tavoittaa. Meillä on tässä lopussa aina tämmönen, olen sanottu aikaisemminkin, että lahjomme vieraita. Ja sinullekin on varattuna lahja. Sä sanoit, että sä käyt festareilla. Tätä voi käyttää festareilla, mutta tätä voi käyttää myös siihen tarkoitukseen, että kun sä meet rannalle, niin saat tämmösen rantapyyhkeen. Voi vitsi, onko se muumipyyhe? On. Kiitos. Joo, muumit on kyllä ihan ykkösiä. Tämähän on makee. Vau. Wow. Kiitos. Ei tässä mitään muuta kuin kiitos kaikille katsojille ensi viikolla. Siinä kaikki tällä kertaa. Arin kesävieras, tämä musanmakuinen minimakasiinin ohjelma kiittää seurastanne. Ensi viikolla uusi vieras ja uudet kesäiset jutut. Ja tähän loppuun tulee meidän loppuslogani. Musanmakuista kesää! Moi! Moikka!